tarkoittaa, että jokka ei osaa ihan kunnolla ampua. Mä olisin sitten tiedä. Mutta me nähtiin kyllä läheltä. Onks kaikilla peittoa polvien alla? On. Tuolla, katsokaa! Viuhkoja! Tuolla tulee kans! Se oli pallo. Ei ollut. Tuolla! Mä nähtiin 3 viuhkaa. Tuolla! Oikeesti hyvä! Mitä? Joo! Katsokaa! Ne alkas ampua nyt! Jee! Appladia! Laita hanskat käteen, Hilla. Hanskat käteen. Vissi alkaisin vaan. Noi on yhteen. Ne kaijat haluaa, että me pääsee nousemaan. Tuolla! Vai oliko? Ei siellä ole. Ampukaa lisää äkkiä! Tuolla menee! Ei nyt se katseella. Tää on yli pieniä. No, kylläpä sitä on tullut vaativiksi. Oho, kriittistä. Viime vuonna oli yli Hei, älä isoja. nyt odota Niitä rauhassa. tulee erilaisia. Me Kato nyt ja halutaan nauti. isoja. Voi nauttia nyt näkemästään eikä vaatia koko ajan lisää. Hei, vittu. Nyt ne ampuu keskeltä. Joo, se siirtyy näköjään tonne. Tää oli vaikka katsoa kaikkia. Noi ei kuulu tähän, noi on vaan ne kaupungin ilotulitukset, jotka tulee tuolta saaresta. Joo, mä pelot Ei sun tarvitse käydä yli. Saamme katsoa muiden. Juu, tässä konsolit mennään meidän päälle. On vaikeeta katsoa kaikkia. Miten ne saa tonne tommoseen No siellä? ne on vähän enemmän. Ne laittaa monta paukkua samaan aikaan. Tuolla! Tuolla menee Liisa! Taas Liisa. Tuollakin katsotaan. Mulla on niin paljon paukeeritin, ettei tiedä mihin katsoa. Totta. Että nyt ilman silmillä. Ei, ettei mä tiedä, mitä susta tulee ihan. Joo, kyllä kultamaan. Katsokaa! Himalletta! Aika matalalla ne on. Kyllä täysin paukkuja ritisee. Nyt? Oi, hienoa. Miten nuo kaikki ihmeelliset jättikaiset? Tämä on nähnyt kalasia. Miten tuollakin? Mä menin alle tästä. Vaikea katsoa, mä annettiin suutiin. Tuolta ne lähtee! Tuolta lähtee! Tuolla menee. Hei, kato! Onks nokin kaupungin? Äkki, kato! Tuolla! Oi, vau.
ei taas saa. Varmaan tulee isoja. Ai kun kaupunki on sitä saakin taikoa sitten hieno. Niin. Nyt tulee varmaan iso. Korkealla. No, Aha, nyt tulee taas isoja. nyt tulee. Oi, hyvä. Vau. Mä oon nähnyt tuollaisia. Mulla on hieno. Oi, Oi oikein pamahtaa. vau. On melkein valaisee koko maailma. Niin. Vau. Oi! Vähän niinku kultasana. Oikein meitä kohti. Oi on Oi, oi, oi. Se oli jännä, kun tommonen ympyrä. Tuolta tulee lohjenen jotka ei oikeesti saa ampua tolla lailla. Ne ampuu Okei. Oi. Oi jo kumahtaakin. Tässä on vähän tällainen kuin syy. Oi! Vielä kun palaa sitten. Anteeksi! Äiti! Tässä näin! Kattokaa! Joo, kato. Aivan. Kato vähän noita Vähän niinku tähtisäteet keijupölyä. sieltä. No oli niinku keijupölyä. Niin. Sitä meinasin. Nyt täältä sitä paukutella. Nyt sitä saada paukutella. Pata. Tulee puisto. Kuulee aina tätä ääniä. Aika hieno. Sielläkin tulee. Joo, täällä ollaan vielä kauan. Katsotaan. Nyt tulee isoja. Nyt tulee isoja. Nyt tulee isoja. Oi, sateenkaari. Oo. Ihan niinku keijupölyä. Menee oikein kuinka hitaasti. Onko hieno? Oliko siinä? Ei vielä lähti. Nyt tulee iso. Ai. Niinku kulta hiihtää tippuista aina. Keijupölyä. No keijupölyä on. Oi. On kyllä keijupölyä. Tulee taas. Wow, pinkki-vihreä. Vihreä, vihreä. Pinkki-vihreä, pinkki-vihreä. Oi, vihreä. Kultainen. Pinkki ja Oi. Noi on kaunis. Kultainen. Kultainen. Nää on hienoja, kun tulee sen jälkeen keijupölyä. Ihania. Ihan kuin semmonen kimalle puu. On. Kaatuu. Laitat tuon huppupäähän, niin se vähän... Olikohan ne siinä? Joko siinä? Ei taisi olla siinä.